Milläs luvi täällä ollaan liikkeellä? Ihan kunnon luvilla. Nyt kun on 6-5, ei tarvitse maksaa enää yleistä kalastushoitomaksua. Ei tarvitse maksaa kuin alueellinen lupa, mikä täällä Karhusaaressa tarkoittaa Espoon lupaa. Tää on musta loistavaa senioripalvelua, että muuten kun me aletaan olla tämmösiä raatoja, niin me saadaan tämmöstä pientä etua. Et kun jäät lähtee, niin hiekkapohjasta lähtee nousemaan semmonen mato, mikä lie nimeltään olikaan, mutta sitä tulee sitten siijat syömään ja silloin ne tulee tähän. Katos, täällä on syöty mato. Katsoskohan se, jos olisi eri värisiä matoja. Että. Jos laittais monta. Mä laitoin 2 äsken yhteen. Kato. Ei ole oikein tietoa, että jos vaikka taimeniskin siihen. Niin, nyt vähän tuntuu siltä, että ollaan Karhusaaren viimeiset siikamiehet. Joo, ja mut on houkuteltu tänne. Tää on kyllä ehdottomasti liian vauhdikas laji mulle. Et pitää vähän miettiä tätä lajivalintaa. Miten sä ton madon laitat tohon? Hirveen pieni toi koukku. Joo. Siijalle on hyvä tällainen numero 10, hyvin pieni koukku, niin kuin tästä näkee. Ja madon voi laittaa siihen niin, että koukku näkyy ihan suoraan. Se siika ei siitä paljon, tai se ei siikaa pelota. Tämä nyt on aika pieni mato tässä, mutta tällainen tämä kokonaisuus on. Ja tästä on noin 60 senttiä tällainen tapsi siimalukkoon. Ja siimalukon päällä on irtopaino, joka vapaasti pääsee kulkemaan tätä siimaa pitkin. Tämän jälkeen tämä koko kuvio heitetään tuonne meren pohjaan. Ja kuten tästä näkee, niin tänne virvelin päähän pannaan tämmöiset kulkuset. Ja heti kun se siika ottaa kiinni siellä pohjassa, niin se aiheuttaa ääntä ja kalastaja tietää rannalla kahvikupin ääressä, että jotain tapahtuu jossain. Onko se tosiaan niin, että omat kulkuset ei ollenkaan riitä tässä hommassa? No. Ja tämän jälkeen ei muuta kuin vapa pystyyn ja odottamaan sitä suursiikkaa. Mulla on mennyt aikaisemmin kaikki pieleen. Mulla oli ihan hemmetin iso koukku verrattuna noihin karrin. Mut mähän periaatteessa kalastankin isompaa kalaa. Vähän miehekkäämpää touhua pitää olla. Kalastuksen kiehtovuus on just se, että sä voit vaikka viikon heittää tyhjää ja sit tärppää. Niin taas jaksaa vaikka vuoden heittää, jos oot varma, että se oli kala. Niin, ja se on se, että siitähän te kalamiehen niinku erottaa, että jos se siima ei ole vedessä tai ne siimat vedessä, niin varmasti ei tule kalaa, joo. Eli kärsivällisyys on kyllä se oleellinen on. Kalamiehen niin kuin ominaisuus. Ilman sitä ei tule mitään. Joskus aina palkitsee. Ja onhan luonnossa kiva olla ja odottaa. No, joo, ei tämä aurinkoinen ranta, niin kyllähän tässä istuu vaikka koko päivä. Otti kala kiinni ja ajattelin, että onpas siika vahva. Ja hiljaa vedin sitä sisäänpäin, niin sieltä tuli semmonen just mitan täyttämä meritaimen. Niin se oli kyllä aika yllätys, että kun ajattelee, kun näissä maailman isoissa kaupungeissa on elänyt ja asunut, että pääset keskelle Helsingin tai Espoon sydäntä rantaan, mistä saat ison lohikalan niin puhtaista vesistä. Aivan. Niin on se uskomatonta. Mulla kävi yksi syksy, meni niin kuin viimeiselle kierrokselle ennen kuin mä otin sen ylös ja Lauttasaaren kärkeen sitten, kun olin kuullut, että siinä nyt kannattaa käydä koittamassa. Katoin vähän merikorttia, missä siinä niitä kareja on, ja annoin sitten tuulen vähän viedä venettä. Ja kolmas heitto, mä ajattelin, että nyt jäi kiinni johonkin. Ei ollutkaan kiinni. Oli semmoinen reilu 50 sentin taimen.